Me ollaan Hype-areenalla, me mennään saliin, mulla on yhteistyö Hype-areena salin kanssa ja siellä mennään kuvaa sitä treeniä, mitä mä siellä nyt teen. Tänään mä ajattelin, että me otetaan tänään maksimivoimaa ja vähän räjähtävyyttä. Pakotin itse asiassa yhden soukkalaisen tulee ottaa video musta, koska mä en jaksa enää pitää kameraa tälleen näin. Se näyttää ehkä salilla vähän oudolta kuvata itteeni tälleen näin samaan aikaan kun mä treenaan, mutta let's go! Tää on siisti kun menee tästä ylös näitä rappusia. Niin tää on vähän niinku että menee vähän niinku maksiin tietysti kaikki näkee sen. Eikä ole kuka tuttu siellä on. Sen olisi pitänyt edes ilmoittaa mulle, että se on tulossa tänne. Mä tykkään aloittaa jalkatreenit näillä portailla. Se kuitenkin lämmittää parhaiten. Ja se nostaa sykettä ihan hitosti. Jopa 5 minuuttia. Tuntuu niin kuin sä olisit noussut taivaaseen asti. Riippuu tietenkin millä tasolla ja näin, mutta mun mielestä jos jalkatreeni tekee, niin tää on paras lämmittely. Mä rupesin sykeet nyt nousemaan jo. Oikeesti. No rappuset. Sanotaan, että kun menee lankkuun, minuutti kestää tunnin. Rappuset ihan sama lämmittely. Minuutin kun on mennyt ylös, niin tuntuu olisi niinku juossut joku 5 kilometriä. Ensinnäkin mä en oo näin pitkä, että mä voisin laittaa tänne näin kyykyllä. Mä en ajatellut mun omaa pituutta nyt tällä hetkellä. Kumpa mä olisin näin pitkä, mut joillekin annettiin pituus ja joillekin annettiin kaikkea muuta. Otetaan esiin pienillä painoilla. Tehdään noin 8-10 toistoa, vielä lämmittely. Sen jälkeen laitetaan lisää ja siirrytään niin, että me tehdään maksimissaan 4 toistoa. Yleensä aina kun mä oon treenannut salilla, mä en ikinä ota tälleen löysiä vaatteita, varsinkaan housuja. Mulla ei ole mikään maailman paksummat jalat. Ja kun mä teen kyykyä, mä käytän tällaisia, niin se näyttää siltä, että mulla olisi ihan hiton paksut jalat. Mut ehkä näin ei näytä vielä. Tää on lämmittely. Kohta kaikki näkee. Mennään suoraan syvään päätyyn. Tää ei mitään leikkiä. Itse asiassa. Me ei tultu tänne leikkimään, tajuaks te? OG, Teo Kolehmainen, ei leikkipaita. Kenellä on enää tällaisia muu kuin mulla? Mä en tullut leikkiä tänne. Mä oon tosi huono pitää näitä taukoja, vaikka oikeesti maksimi, tai niinku silleen, ei nyt ihan maksimi, mutta kun voimatreeni tekee, pitäisi pitää ainakin 3 minuuttia taukoa. Mä oon hito huono pitää noita taukoja, mä haluan niitä koko ajan tehdä. Ja kun meidän päin kamppailijat tekee treeniä, kestävyyttä, niin me halutaan koko ajan tehdä ja tehdä. Niin tällainen niinku, muutenkin salitreeni tekee, ja sit kun tekee niitä toistoja ja sit on vaan näin. Tavallaan hiton tylsää, sun pitää vaan niinku olla. Ja sit kun välillä sä mietit, että shit, onko tää asento niinku, onko mä ollut liian kauan tässä asennossa, pitääkö mun vaihtaa asentoa? Mä joskus 25-26-vuotiaana lopetin painin. Itse asiassa 25-vuotiaana lopetin painin. Ja sitten mä rupesin pitää sellaisen välivuoden kamppailusta ja rupesin bodaamaan.
Sitten mä bodasin, mä kasvoin jonkun verran, sain lisää massaa. Ja sitten mä mietin, että ehkä mä voisin ruveta kilpailemaan tässä. Mut sit mä huomasin, että kun mä treenasin ja kun mä ajattelin, että okei, pitäisikö ruveta niin kilpailemaan, niin siinä samaan aikaan mun vieressä oli sellainen tyylin 115-kiloinen äijä, joka oli täyttä lihasta. Ja siinä kohtaa mä tajusin, että hitto tää laji ei ole kyllä mulle, jos mä rupean ton kanssa kilpailemaan, niin mä näytän hammastikulta sen vieressä. Sen jälkeen tää sali kehonrakentamisunelma loppui siihen ja ei mennyt kauan, kunnes mä aloitin sen jälkeen sitten vapaa-ottelun. Mä rupean huomaamaan, että mun sisäreidet, musta tuntuu, että rupeaa kramppaa pikkuhiljaa. Sen verran tiukalla ollaan. Mut nyt me siirrytään Maveen. Te, jotka ette tiedä, mun Mave-ennätys on 180 kiloa yksi kerta. Eli 180, silloin kun mä tein 180 kerran, niin mä painoin 65 kiloa. Eli se on niinku melkein 3 kertaa mun oma paino. Mun mielestä se on ihan sairas määrä mun kokoiselle ihmiselle nostaa maasta. Kun mä tiedän, että on noita painonnostajia, jotka niinku esim. Mun kokoisia pystyy nostamaan sen verran, mutta mä en oo painonnostaja. Mut silti mä pystyin tuoda tollasen maasta ylös, vaikka mä en oo hirveän pitkä. Ei oo mikään niinku hirveän iso nosto, mutta kuitenkin mun kokoiselle se oli ihan hiton iso määrä. Mun on pakko kehua tätä Hype Areenan salia. Tää on tällainen tosi valoisa, piirteä paikka, tosi avara. Täällä on kaikkea, mitä ihminen oikeasti salilla tarvii. Kaiken lisäksi salin jälkeen sä voit mennä tonne ylös katolle. Siellä on uima-allas. Nythän se on ihan tosi kylmä, niin se on niin kuin kylmäallas. Ja sit siinä vieressä on sauna, josta sä näet hiton hienoja niin kuin maisemia sieltä ylhäältä. Oikeesti, jos sä oot täällä treenaamassa, mä en tiedä missä sä oot, koska ei oo parempaa paikkaa kuin tää paikka. On välillä hauska katsoa, miten jotkut treenaa ja sitten niiden ilmeet, kun ne nostaa ihan sairaita painoja. Jotkut on silleen niinku... Tai sit esimerkiksi kun mä tein tässä, niin mun ilme ei hirveästi värähdellyt. Mä en tiedä, onko se siitä, että et ei ollut hirveästi painoa. Mut jos mäkin nostan painoa paljon, niin tää on mun ilme. Mut sit mä oon nähnyt niinku... joitakin ilmeitä, jotka menee vähän yli silleen, niin verrattuna se paino, mitä sulla on, ja sitten se ilme, mitä sä teet, niin ne ei mene niin yksi yhteen. Mä oon ajatellut, että tää lantionnostoliike on kunnon naisten liike, mutta nyt kun oikeasti miettii, tää on hiton hyvä liike, varsinkin painijoille, jotka tekee tollasia niin yliheittoja, ristivyö, takavyö, junttaa ja näitä juttuja, miksei vapaa-ottelussakin. Että on oikeasti tosi hyvä sellaisille, ja sen takia matseissa mä yleensä heitänkin noin hienosti yli, koska tää on se liike, mikä antaa sellaisen kunnon lantiopotkun, että se lentää pään yli.
Mä luulin ottaneeni tarpeeksi tavaraa messiin, mutta oikeesti näillä mä en tee mitään. Vesipullo, mistä mä en oo juonut. Ja salilippis. Ja itse asiassa tää Dalkurd. Ruotsissa kurdilainen futisjoukkue. Niin oikein vähän turha laittaa nyt tää päälle, kun mä lopetin jo nää salitreenit, mutta onpahan tavaraa messissä. Ja aina voi pistää tähän näin. Nyt tää näyttää täysinäiseltä. Let's go. Noniin, treenit on ohi. Saatiin hiton hyvä jalkatreeni. Musta tuntuu, että mun voimat niinku tuli heti mun jalkoihin. Tää päivä oli tässä. Kiitoksia teille, jotka seurasitte. Ja treenit jatkuu sitten omalla salilla ihan omassa lajissa. Kiitoksia.